Linux-käyttöjärjestelmän kehittäjä Linus Torvalds oli äskettäin käymässä Suomessa. Koodaaja Guru sai nimittäin tekniikan edistämissäätiöltä huiman 100 000 markan apurahan. Vaikka Linus ei voinut apurahasta paljon puhua, saimme silti tietää legendaarisen miehen sielun elämästä yhtä ja toista tässä harvinaisessa haastattelussa, jonka Linda Croft hostasi tyylikkäästi TKK:n tiloissa. Linda, ole hyvä. Tervehdys kaikki siellä kotikatsomassa. Tänä aamuinen autoilu kannatti Otaniemessä, sillä törmäsin Linus Torvaldsiin. Kaikille teille, jotka eivät tiedä, niin Linus on Linux-käyttöjärjestelmän isä. Heti alkuun on pakko kysyä, että onko Linus sun oikea nimi? Kyllä se on ihan oikea nimi ja ehkä vähän epätavallinen, mutta kyllä niitä on siitä, mikä sen Peanuts-sarjan suomenkielinen nimi onkaan, niin mä luulen, että Linus on se alkuperäinen nimi Epulle. Ja on muitakin Linus-nimisiä. En mä ole ihan ainoa maailmassa. Miten Linux-käyttöjärjestelmä toimii? No siinä ihan alkuperäisenä ideana oli se, että mä olin ennen niin kuin lyhyen ikäni aikana, niin mä oon käyttänyt erityyppisiä järjestelmiä. Niin kuin alkaen siitä 20 tyyppisestä basic-järjestelmästä. Sitten mä oon käyttänyt jonkun verran DOSia ja sitten näitä isoja tietokonejärjestelmiä VAX, VMS ja vastaavaa. Ja se mikä tapahtui oli, että mä tulin yliopistossa sitten kosketuksiin Unixin kanssa. Eli se alkuperäinen idea oli, että Unixi. Ja Unixia on vähän vaikeaa selittää, että mikä se sitten on. Et jos ei Unix ole tuttu, niin sanotaan, että se on käyttöjärjestelmä, jolla on vähän sieluakin. Ja mä ostin PC:n, mutta sinne meni kaikki rahat ja ei ollut sitten varaa ostaa tämmöistä kaupallista Unixia, koska ne oli silloin 90-luvun alussa helposti jotain 25-30 000 markkaa. Ja Linux syntyi ihan siitä, että mä olin tekemässä tämmöistä testiohjelmaa, miten tämä kone toimii. Ja se vaan sitten kasvoi siihen Unixin suuntaan. Mitä mieltä sä oot näistä henkilöistä, jotka pitävät näitä I Hate Bill Gates-paitoja päällä? Sulla on kuitenkin suuri joukko kannattajia, etenkin näiden ohjelmoijien keskuudessa olet suuri guru heille. No mä itse asiassa, niin mua ei kiinnosta se anti-Bill Gates kovin paljon. Mä en nyt ihaile missään nimessä Microsoftia ja Bill Gatesia, mutta toisaalta mulle se ei koskaan myöskään ollut mikään motivaation aihe. Mulla ei ollut mitään syytä viedä DOSia tai Windowsia, koska mä en ole koskaan joutunut niitä käyttämäänkään. Ja ne, jotka vihaa Microsoftia, on yleensä tällaisia ihmisiä, jotka on joutunut olemaan vähän liiankin paljon DOSin kanssa yhteydessä ja päättänyt, että ne ei tosiaankaan halua koskaan enää. Sä puhuit tuossa äsken luennon aikana Linux-säännöstä, joka sisälsi eloonjäämisen lisäksi sosiaalista elämää ja viihdettä. Niin kerro ihan lyhyesti tästä omin sanoin vielä. No mulla on sellainen teoria, että kaikki mitä ihminen tekee se tulee tästä ihmistä motivoivista 3 asiasta, joka se ensimmäinen on se eloonjääminen. Ja sitten kun eloonjääminen on hoidettu kuntoon, eli ruoka ja katto pään päällä ja niin edespäin, niin sitten tärkeimmäksi tulee tämmöinen sosiaalinen puoli, että vaimo, 2 lasta ja koira. Ja sitten kun sosiaalinen puoli on hoidettu, niin sen jälkeen onkin loppuelämä on sen viihteen perässä jahtaamissa. Ja se viihde on sitten eri ihmisille eri asia. Mulle se viihdepuoli on just sitä, että mulle Linuxin tekeminen on viihdettä. Eli se on sitä intellektuaalista viihdettä. Että siinä on se kiinnostava puoli on juuri se, että siinä ajatellaan ja pyritään löytämään se oikea ratkaisu. Ja tämä progressio elonjäämisestä viihteeseen, niin se on se, joka sitä tekniikkaa itse asiassa vetää. Ja se on se, joka tulee näyttämään meille, miten teknologiaa tullaan käyttämään tulevaisuudessakin. Onko Linux-sääntö perua Yhdysvaltojen ajalta vai
Helsingin yliopiston ajalta? No se on kyllä ihan mun oma niinku, pieni filosofinen keksintöni ja ei se nyt kovin monen tunnin työskentelyn takana ole, vaan siinä on parin oluen, eli ajatellut elämän tarkoitusta ja se on Linuxin versio tästä elämän tarkoituksesta. Kaikki, mitä mä oon nyt jutellut sun kanssa, niin susta saa varsin sosiaalisen ja mukavan kuvan. Eli tämmöinen kaikki stereotyyppinen, mitä liitetään ohjelmoihin, niin se ei päde suhun. Niin onko nyt mitään sellaista, paitsi tämä itse sun ammatti? No itse asiassa muhun päti kyllä ennen kaikki nämä nörtin ihan stereotyypit. Mä olin tämmöinen itsekseni työskentelevä, vähän ujo henkilö, jolla ei ollut mitään sosiaalisia kykyjä ollenkaan. Ja se on osittain Linuxin ansiostakin, niin mä oon sosiaalisoitunut ihan vaan sen vuoksi, että siinä joutuu aika paljon olemaan muiden ihmisten kanssa tekemisissä. Pelaatko henkilökohtaisesti tietokonepelejä? Mä en ole hirveän iso peli-ihminen. Mä joskus, jos ei ole mitään muuta tekemistä, niin mä pelaan jotain niitä ihan yksinkertaisimpia, että ammutaan kaikkea, mitä liikkuu, tyyppisiä pelejä. Mutta se tapahtuu itse asiassa aika harvoin, että useimmiten niin mua kuitenkin kiinnostaa paljon enemmän se, miten se kone toimii, kuin mitä sillä voi tehdä. Päästämme nyt Linuxen takaisin Jenkkilän lämpöön, mutta kuulemme miehestä varmaan vielä tulevaisuudessa, sillä ainakin huhujen mukaan suunnitteillaan yhtä ja toista ovelaa sovellusta Piilaakson syövereissä.